Instrumentteja on merkitty kaivertamalla, etsaamalla ja teippaamalla. Teippimerkintä kuluttaa instrumenttia ja tekee puhdistamisen haastavaksi. Teipin ja instrumentin rajapintaan kertyy biofilmiä, eli paksu kerros mikrobeja. Biofilmi on vaikea poistaa ja se on hygieniariski instrumentissa. Teippaus edesauttaa myös korroosiovaurioiden syntymistä instrumenttiin, eli instrumentti ruostuu helposti teipin alta. Hygienianäkökulmasta laserointi on ainoa oikea merkintätapa. Välinehuollon tuotannonohjausjärjestelmä on nimeltään Gemini. Se ohjaa välinehuoltajien työtä kaikissa prosessin vaiheissa. Instrumenttien lasermerkinnän voi tilata WebGemini-sovelluksen kautta. WebGemini löytyy Intrasta. Tehdään huoltotilaus haluttavalle määrälle instrumentteja ja lisätään kommenttikenttään laserointipyyntö. Kommenttikenttään kirjoitetaan instrumenttiin laseroitavan osaston nimi ja kustannuspaikka sekä yhteyshenkilön yhteystiedot. Esimerkiksi laserointiin 6 kappaletta saksia PGY 140 Mirva Mielikäinen puhelin 1111. Tilauksen teon jälkeen instrumentit kuljetetaan välinehuoltoon merkattaviksi ja huollettaviksi. Uudet instrumentit toimitetaan välinehuoltoon esimerkiksi sisäisessä postissa. Välinehuollossa instrumentille annetaan Geminin instrumenttirekisterissä yksilöivä tunnus, jonka välinehuoltaja laseroi 2D-koodina. Koodin lisäksi instrumenttiin laseroidaan osaston nimi. Laseroinnin jälkeen instrumenttien passiivikerros palautetaan. Instrumenttirekisterin avulla saadaan jäljitettyä esimerkiksi instrumenttien käyttö- ja huoltokerrat ja tarkistettua instrumenttien määrä lisähankintoja mietittäessä. Merkinnän jälkeen instrumentti pestään ja desinfioidaan instrumenttipesukoneessa. Pakkausvaiheessa instrumentin puhtaus tarkistetaan, instrumentti öljytään sovitusti ja pakataan sterilointipussiin. Autoklaavissa kuuman, ylläisen höyryn ja paineen vaihtelujen yhteisvaikutus tuhoaa mikrobit ja niiden itiöt, jolloin instrumentista tulee steriili. Steriilivarastossa instrumentin steriiliys varmistetaan tarkastamalla pakkauksen indikaattorit sekä sterilointiajon onnistuminen Geministä. Jäähtymisen jälkeen instrumentti on käyttövalmis ja se palautetaan asiakkaan varastoon odottamaan käyttöä.